esim kysytään viestikohdalla, montako käsidesiä on varastossa, ja sitten hän vastaa, että montako, jo 38 kappaletta. Sitten myös sanotaan, että myytiin 10, sanotaan, että vessapaperia tänään. Sitten se antaa meille paljonko jäljellä. Okei, 97 on jäljellä. Sitten voidaan kysyä, että siis mitä ostetaan tänään? Sitten se antaa sulle lista, mitä kannattaisi ostaa tänään. Eli näin. Ikkunapesuaine, nykyinen määrä 7, raja-arvo 3 ja niin edelleen. Kaikki, mitä pitäisi ostaa tälle päivälle. Eli näin tämä automaatio toimii ja varmasti säästät muutaman tuntia viikossa. Niin jos sä tykkäsit tästä videosta, niin laita mulle tykkäyksen tai kommentin. Mutta jos sä haluaisit tällainen automaatio omaa bisnekseen, niin laita mulle varmasti siitä viesti, niin me jutellaan lisää siitä, saat sen ilmaiseksi ensimmäinen kuukauden ja sen jälkeen me voidaan jutella, että miten voidaan toimia. Niin kiitoksia teille kaikille katsojille ja nähdään taas.